No niin, perjantai-iltana pelattiin just loppuun Turussa viihdyttömatsi Interin ja SJK välillä. Panoksenahan oli erityisesti kotijoukkojen puolelta se yläloppusarjan pääsy. SJK:lla tietysti siinä kärkitaistossa mukana pysyminen, mutta mestaruustaisto tullaan varmasti ratkomaan tuossa myöhemmin syksyllä. Eli katse tässä ottelussa kiinnitty varsinkin tuohon Interiin, joka on koko kauden ikään kuin taistellut sen tuloksen saannin kanssa. Eli pelannut monia hyviä otteluita, mutta tulos on jäänyt sit saamatta niistä peleistä tavalla tai toisella. Ja tämänkin illan ottelu noudatteli samaa kaavaa. Eli Inter pelasi vahvan ottelun kotonaan nyt tänään. Ja tällä kertaa sai siitä palkinnon ja lopulta jopa niin kuin sitten ehkä vihdoin sitten semmoisen tuloksenkin, mitä olisi varmaan aiemminkin jo kaudella jossain vaiheessa ansannut, ja lopulta sitten jyräs 3-0 voittoon hyvää SJK vastaan, joka toisaalta ei pystynyt ihan vastaamaan siihen Interin hyvään aktiiviseen peliin, ja Vesa Vasaran joukkue, joka on pyrkinyt koko kauden olemaan aktiivinen esimerkiksi vastustajan maalipotkuissa, niin aiheutti muun muassa tällä tavalla tänään isoja ongelmia SJK:lle. Eli SJK ei oikein löytänyt lääkkeitä, että miten he olisi pystynyt enemmän tai säännöllisemmin murtamaan tämä Interin korkean pressi omissa maalipotkuissaan. Ja Inter sai näistä lukemattomia vaarallisia tilanteita, joista olisi tietysti niin kuin jo ensimmäisellä puoliajalla ollut hyvä rankasta, mutta että toisella puoliajalla sitten nähtiin muutenkin tämä tämmöinen Interin ikään kuin siellä tämän kauden DNAssa oleva asia, eli riistosta pyritään nopeasti iskemään, joka on sitten tietysti kyllä toisaalta aiheuttanut myös paljon niitä riiston jälkeisiä pallonmenetyksiä Interille, kun he ovat sitten liian innokkaasti monesti lähteneet etenemään, mutta tänään esimerkiksi 2-0 maali hyvänä esimerkkinä tällaisesta riistosta, josta sitten nopeasti nopealla hyökkäyksellä 2-0 vapauttava maali. SJK:sta on ollut paljon puhetta tällä kaudella, että he on olleet sarjan yksi tämmöisiä pallollisesti viihdyttävimpiä ja parhaimpia joukkoja, että on puhuttu näistä rotaatioista ja muista paikanvaihdoista paljon. Nämä paikanvaihdothan on itse asiassa tällainen kansankielellä ihan vaan tätä klassista, kun puhutaan jalkapallosta, eli kun mä syötän, niin se syötön jälkeen tulee liike. Eli SJK on kunnostautunut tässä tietysti tarkasti sovituilla niin kuin asioilla, eli siellä ne rotaatiot sitten pyörii luontevan näköisesti, kun pelaajat tietää, että mun tarkoitus, mihin mun täytyy juosta, kun mä syötän, mä juoksen pystyyn, ja sitten mä tuun takaisin ja niin edellä, ja seuraava kaveri syöttää ja liikkuu taas uuteen paikkaan. Eli tällä tavalla siihen SJK:n peliin on saatu valtavasti sitä liikettä, joka nyt esimerkkinä otetaan vaikka HJK, niin heillä taas on ollut haasteita tällä kaudella siinä, että millä he satuttaa sit sitä vastustajaa ehkä just nimenomaan tämän oman hyvän liikkeen kautta. Mutta tämä ottelu oli monissa hetkissä hyvin laadukas, jossa sitten korostui tämä pallosta huolta pitäminen. Eli menetit pallon, niin saatoit joutua puolustamaan moni minuutteja. Eli ensimmäisellä puolella moni tämmöisiä hetkiä, jossa esimerkiksi Interillä oli pallo ja SJK ei oikein päässyt käsiksi pelivälineensä, ja sitten vastaavasti ehkä se SJK on vahvin hetki ottelussa ensimmäisen puolen keskivaiheella, kun taas Inter oli samanlaisessa tilanteessa, eli ei oikein päässyt mihinkään, ja sitten taas niin kuin monta minuuttia SJK ikään kuin paino päälle, eli ajoittain hyvin laadukas tekemistä siinä pallollisessa vaiheessa, että tämmöisestä ottelusta mun mielestäni on monilla muillakin suomalaisjoukkueilla niin kuin hyvä ikään kuin ottaa malli, että mikä se on se ajatus tuolla ottelussa. Eli pitää sitä palloa omalla joukkueella kuitenkin mahdollisimman paljon ja fiksusti, ja sitten taas toisaalta osata olla iskemässä niihin vastustajan menetyksiin tai luoda itselle niitä sellaisia tilanteita, joita on sitten harjoiteltu siellä treenikentällä ja hyödyntää
hyödyntää sit esimerkiksi, on se sit vastustajan maalipotkut tai omat maalipotkut tai erikoistilanteet, johon on sitä taktista etua sit luotu, tai niihin pressitriggereihin, joissa sitten tämä Inter oli käytännössä kaikesta parempi kuin SJK ja ansaittu 3-0 voittoa.